Eli lähdettiin tekemään tämmöistä nuorille suunnattua peliseinää ja lähdettiin ideoimaan siitä Kouvolan teatterin kanssa, sillä heillä on nyt menossa 60-vuotisjuhlat. Tämä on ryöstö farssikomedian pohjalta ja tämä peli on pakopeli, eli ollaan tulossa sieltä kassaholvista pois ja vielä pitäisi haalia matkalla mahdollisimman paljon tavaraa ja olla jäämättä kiinni. Ja tämä on todella nopeatempoinen ja vaatii yhteistyötä ja hoksottimia. Eli idea on, että vain kaverien kanssa yhteistyössä voit saada korkeat pisteet. Peliseinä on suunnattu 8-luokkalaisille nuorille ja se on suunniteltu yhteistyössä eri toimijoiden kanssa. Esimerkiksi Kouvolan teatteri ja Kouvolan nuorisopalvelut, Oi ja pelitaiteen läänintaiteilija on ollut mukana ja tietysti myös sitten nämä 8-luokkalaiset Eskolanmäen koulusta. No Oi valikoitu tähän tekniseksi toteuttajaksi, että heillähän on tosi hyvät referenssit ja paljon kokemusta niin kuin monenlaisten interaktiivisten seinien ja tämmöisten tilaratkaisuiden tekemisestä. Ja Oin ajatukset oli hyvin samankaltaisia meidän kanssa. Teatteriesityksessähän parasta on niin kuin tarinat ja sieltä löytyy jo siis tosi hyvä vetävä tarina taustalta ja nyt se viedään sitten sellaiseen muotoon, missä niin kuin periaatteessa jokainen pelaaja pääsee hyppää siihen päärooliin käytännössä siinä esityksessä. Tosiaan se pelaaminen tapahtuu tämmöisen niin kuin fyysisessä tilassa tällaisen todella ison niin kuin kosketusseinän kautta, älyseinän kautta. Kaiken kaikkiaan suunnittelussa on mukana XAMKilta tietysti pelisuunnittelijat ja graafiset suunnittelijat, palvelumuotoilijat ja sitten koodarit tietysti. Sitten ihan parasta asiantuntijuutta ollaan saatu Eskolanmäen nuorilta high-tech- ja draamalinjalaisilta. Mun mielestä on tärkeää, että saadaan sen nuorten ääni kuuluviin, koska he on niitä tämän palvelun loppukäyttäjiä. Heti nyt kun se pelin prototyyppi on valmis, niin ehdottomasti kannattaa lähteä pelaamaan sitä. Ylipäänsä se, että pääsee niin kuin kokemaan jotain niin kuin tämmöistä ihan uutta. Samalla pääsee näkemään sitten siinä tietysti tämmöisen niin kuin pelituotannon taakse, eli mistä kaikesta se niin kuin koostuu. Niin kuin pohtii sitä, että voisiko se olla vaikka tulevaisuuden ammatti, mitä niin kuin haluaisi niin kuin tehdä, mitä kyllä suosittelen, onhan tämä kiva, niin kannattaa tulla tutustumaan, että tosi mielenkiintoinen niin kuin kokemus varmasti edessä. Tämä peliseinä rakennetaan XAMKin pajalle Kouvolan kampukselle ja me todella lämpimästi toivotetaan tervetulleeksi Kouvolan seudun 8- ja 9-luokkalaiset pelaamaan XAMKille ja peliaiheisiin workshopeihin.